Chica. En mä poivoa. Me älä viitti Hanna. Kerrankin meidän talossa tapahtuu jotain siistiä. Onko sun mielestä siistiä, jos joku kuolee? No kuinka usein te pääsitte näkemään kuolleet ihmisiä mitä? Mene sisään sit vaan. Mene sä ensin. Silja, kuka tässä oikein Hanna? No, mennään sit jo. Mä oon kohta valmis. Hyvä. No mitä selvettiä te luulette tekevänne? Me vaan tultiin kattoo. Painokaa tiehenne nyt. Täällä ei ole mitään nähtävää. No menkää ulos! Mennään. Pakko sanoa, että oli aika rajuja painajaisia. Ai, et sun keskiarvo laski tai jotain muuta kauheita. Ei, siitä ruumiista. Se oli aika törkeän näköinen. Vilsan luokan lasikaapissa on sikiöpurkissa. Sitä mä sanoisin törkeän näköiseksi. Ei älkää viittikö, ei tää kivaa. Okei. Munkin oli vaikea saada unta viime yönä. Mulla on rikosraportin jälkeen samanlainen fiilis. Tosin se kestää korkeintaan 5 minuuttia. Kaikki aina puhuu siitä, miten mummot kuolee itsekseen kotiin. Mä en tiedä, mä oon ajatellut, että se tapahtuu jossain muualla. Että ei tommonen kosketa mua. Sustakin tulee joskus vielä semmonen mummo. Säkin joskus makaat kämppäs lattialla mätänemässä, kunnes naapurit ei enää kestä döfistä ja tulee heittää sut kaatikselle. On tosissaan, mitä sitä nyt turhaa mureta? Mä luulen, että se kuoli tylsyyteen, niin kuin kaikki yksinäiset vanhukset. Hei, mistä sä tiedät, kuinka tylsää sen elämä oli? No, kelaa nyt, mitä sillä olisi mukaan ollut? Hei, tiedätte sitten mitä? Lähdetään ottaa siitä selvää. Mitä sä tarkoitat? Mä näytän. Tulkaa nyt. Hei, mä en oo kyllä varma, onks tässä mitään järkeä. Mennään nyt sisään ennen kuin faija tulee takas. Eiks mä pitäis venaa Siljaa? Ei se tuu. Mennään. Hei, venatkaa. Jos mä jään tähän, niin mä voin katsoa, ettei kukaan vaan pääse yllättää teitä. Okei, sitten. Aika vähän tää on siisti. Mun ei pakko saada kotiin samanlainen. Tääkin levy on jostain 50-luvulta. Mitä sä teet? Pienemmälle. Haluatko sä, että tänne tulee koko talo? Se on Charlestonia tai jotakin. Kela kun ne läppi toisiaan jossain kotibileissä meidän ikäisin ja tommonen poppi soi. Oliko silloin kotibileitä? Niin joo, ehkä ne muhinoi vaan jossain heinäladoissa. Mitä sä kaivelet siellä? Kuha kattele. Ai Chica, sillä oli koirakin. Tainnut jäädä pari kertaa ruokkimatta. No mitäs sinä siinä teet? Ei kun mun piti vaan kattoo jotain, mutta mä unohdin mikä se oli. Niinkö? No mitä sä sitten enää odotat? En minä sinua pidättele. Kalle. Saku. Mia! No! Te sairaita. Te ootte sairaita. Sun leikit. Mitäs sä siellä oikein puuhaat? Mitä sulla on naamassas? Ootteko te perustanut rockibändi vai mitä sä oot noin kamalan näköinen?
Aina paremman näköinen kuin muijas. Kuinka oli? Ei mitään. Hei! Hei, miss vaija on? Olisiko täällä mitään, millä saatais noin tökötit veksi? Et sä erota naamaa takapuolesta. Käytä ihan mihin haluut. Tuo vieläkin ihan raivona. Mia, hei. En mä ihan tolle ollut tarkoitus sua säikyttää. Hei, sori hei. Mia, hei, anteeksi ihan oikeesti. Hei, älä nyt ota sitä noin tosissaan. Sehän oli hauskaa, meni jo. Ai hauskaa. Saku, sori vaan, mutta sä oot sairas. Mia. Huomenta. Huomenta. Onks monsuunit tulossa vai mikä on meininki? Hei. Älä vaan sano, että sä oot vieläkin suuttunut siitä Sakun pilasta. Tyyne tässä, huhuu. Ensinnäkin mä en satu ole mikään aamuihminen, ja toiseksi teidän pila oli erittäin tyhmää ja lapsellinen. Se ei ollut yhtään kivaa. Hei, en mä tajun näistä kaavoista yhtään mitään. Sun on pakko jeesaa mua. Moi, eihän me häiritä sua, jos me katsotaan näitä tässä. Itse asiassa mä kyllä toivoisin, että menisit jonnekin muualle. Ei kamaa, ei me häiritä sua. Ehkä edes sun akua. Joo, no, niin kauan kun te jatkatte tällaista tikku- ja takumenoa, niin mä kyllä ihan mieluummin vaan pysyn omassa seurassani. Mulla on ihan yksi hailee, mitä ton pääsi. Toi on itsekästä. Mä sitä joudun kattoo tota mökötystä joka päivä. Mitä sä haluat, että mä teen? Sä tiedät varsin hyvin itsekin. Se oli... Ole hyvä. Kiitos. Hei. Ai moi. Pyytäisit sen Mian tähän hetkeksi. Okei. Mut et sit taas järkytä sitä. No lopeta. Mä vaan pyytäisin siltä anteeksi. Niin, oliko sulla asiaa? Mun on aika paljon tekemistä. Mä vaan sitä, että mä pyytäisin sulta anteeksi. Et sä oot tosissas. Oonpas. Koska mä en halua menettää nastaa friendiä. Onko jotain pahaa? No ei. Eli mä saan anteeksi. Ehkä mä pistän sut koeajalle ja katon sitten. Mä en tiedä, miksi kukaan saanut tappaa sellaisen mummo. Niin muuten. Kerro, oliko se ammuttu, puukotettu, kuristettu? Mitä se... Mä haluan kuulla. Ei kun ihan oikeesti. Tai hei, mitä jos olikin myrkytetty? Tiedättekö te, mistä tunnistaa ihmisen, joka on myrkytetty syaniidilla? No. Sen suu tuoksuu karvasmantelilta. Miltä se sit tuoksuu? No, varmaan syaniidilta. Hei lapset, ette sitä tajua. Mitä jos kytät saa selville, että me käytiin siellä? Mistä nyt sen sais? A. Meidän sormenjälki on ympäri sitä kämppää ja B. Talkkari näki, kun mä tulin sieltä veke. Mä en koskenut ainakaan mihinkään. Joo, mut minä ja Kalle koskettiin. No, ei mitään. Se oli sen jälkeen, kun se oli jo kuollut. Eikä mitään pahaa tehty. Me vaan käytiin siellä. Niin me käytiin vaan tutkimassa ja penkomassa vähän murhapaikalla. Eihän ne semmosesta välitä ne poliisit. Nehän tekee itsekin sitä joka päivä. Jos me... Mä oon aina ajatellut, että näin tyylisessä talossa on pakko olla tai synkkiä salaisuuksia. En mä ois arvannut, että tässä talossa asuu murhaaja. Mitä? Kai te nyt tiedätte, että useimmissa henkirikoksissa uhri tuntee murhaajan. Ja se mummo oli niin vanha ja yksinäinen, että ei se varmaan tuntenut ketään muita paitsi. Tän talon asukkaat. Hei, tää on ihan totta. Tää on mikään jännityselokuva. 10 pointsia Mialle. Tää on totta. Ja se on helvetin pelottavaa oikeesti. Tässä talossa, miettikää sitä. Kuka se sit muka oli? No, esimerkiksi toinen niistä sisaruksista, ne jotka asuu alakerrassa.
Se trendipeipä killer blondi. No se Mimmi saa kyllä tappaa mut ihan milloin haluaa ja ihan miten tahansa. Tai sit se on se, jota vähiten epäilee. Nyt mä keksin, se on se... Mikä se on? Se Lakinainen, se on lain naamakurtussa. Tai joo, se on teidän iskä. Nyt vasta selviikin, että se tappoi teidän mutsinkin. Sori. Sitä miten sä voit sanoa noin? Tajutko sinä, että toi ei oo hauska? Ei ihan oikeesti anteeksi. Taidankin tästä lähteä. Tietääks me käytiin siellä asunnolla? Mä luulen, että ne tietää ihan kaiken. Ootko tosissas? No ei vaiskaan. En mä usko, että ne sitä tietää. Ei se ainakaan sanonut siitä mitään. No hyvä. Jotain muuta ne kyllä tuntuu tietävän. Mitä muuta? Jotain sellaista, mistä Saku vielä joutuu vaikeuksiin. Kierros. Kyllä sä tän vielä opit. No joo, mutta tää on vielä harjoituskierros. Saku. Saku, hei! Onko sulla joku ongelma? Ei tässä mitään. No et sä kyllä siltä vaikuta. Mä voin avata. Rauhoitu nyt, hyvä mies. Anteeksi vaan tää häiriö. Ei tässä mitään. Voinko mä olla jotenkin avuksi? Saku Salin. Niin. Me ei haluttais puhua sun kanssa muutamasta asiasta vähän perusteellisemmin. Mitäs jos tulisit meidän mukana laitokselle? Ai nyt heti. Nyt heti. Vai et semmonen on tilanne? Okei. Kiitti kun soitit. Palataan asiaan. Se oli Jukka. Saku on poliisiasemalla kuulusteltavana. Jos te ootte jotenkin sekaantunut tähän Puustisen sotkuun, niin mä kuulisin asiasta mielelläni just nyt. No eiköhän me olla harvinaisen viattomia. Mikä ihme nyt poliisit oikein vaivaa? Ensin kuulusteli Kalle ja sit vei Sakun. Mitä sä oikein sanoit niille? En mitään, mä en kerro jo sulle sitä paitsi. Nyt vaan kyselin muutamia rutiinijuttuja, niin kuin, että koska mä näin sen viimeisen kerran ja niin päin. Miksi ne nyt sit kuulustelee Sakuu? No, mistä mä tietäisin? Hermoilen taas ihan turhasti. Ne kysyy siltä muutamia kysymyksiä niin kuin multakin ja päästään sen himaan. Mitäs ne tulee kuulustelemaan muakin? No, toivottavasti sä kans kerroit niille totuuden. Kai enhän mä nyt usko, että mun lapseni menis valehtelemaan poliisille. Saku voi olla kyllä aika pahassa liemessä. Tyyne Puustisen kuolemantapausta, niin mä voin kyllä sanoa, että mun pojalla ei ole sen asian kanssa mitään tekemistä. Eihän tässä kukaan sellaista väitäkään. Me tarvitaan vaan virallinen lausunto. No hei vaan, sopisiko sun tuolla käymään asemalla kuulusteltavana? Koska? Nyt heti. On nyt tarkkana, että kerrot kaikki mitä kysytään. Jos te haluatte tulla mukaan, niin kaikin mokomin. Ootko Kalle vielä 18? Ei. Sitä suuremmalla syyllä. Mä tulen. Mitä sä et sanoa niille? Totuuden tietenkin. Kai sä ymmärrät, että sä autat Sakua kaikkein parhaiten kertomalla totuuden. Tuo on ihan hyvä neuvo. Mä luulen, että siinä kärsii kaikki, jos yrittää salata jotakin. Kyllä mun poika kertoo varmasti kaiken ihan niin kuin se on tapahtunut. Pidä firmaa auki. Tästä tulee hullus, kun ei tiedä, mitä tapahtuu. Miksi se iskä voi soittaa? Sillä on sille nyt varmaan paljon tärkeämpää ajattelemista kuin sun mielentilassa. Mä voisin se nyt edes soittaa. Kalle oli niin kalpea, kun ne vei sen. Kai Kalle tajuu auttaa Sakua. Kaveri ei etetä, kun ollaan pulassa. Mä en tajuu, miten se jätkä aina saa järjestettyä itsensä tilanteeseen, missä se tarvitsee apua. No hei, Sakuhan on meidän perheen ikioma ongelmanuori. Kohta se tulee sisään ja menee jääkaapille ja kysyy, että eikö täällä ole mitään ruokaa. Saku järjestää itsensä ulos vaikka... Murhatutkimuksesta. No, tai vaikka sähkötuolista. Sillä tässä ei ole mitään hauskaa. No mä vaan yritin puhkaista ton hautajaistunnelman. Sanokaa nyt jotain hauskaa. No ei tässä kyllä ole mitään hauskaa. Moi. Moi. Tää asiakas ottais kupillisen kahvi. Mustana vai mitä? Niinpä. Moi.
Mä en tainnut ainakaan yhtään parantaa sun tilannettas, mutta kun nyt voinut ruveta selittää omiani niille poliiseille, kun mä olisin vaan sotkeutunut sanoihin. En mä sua syytä tai kanna kaunaa. Sähän vaan sanoit niille, mitä asiat oli. En mä tiedä mitä muutakaan mä olisin. No et niin. Sä oot sanonut se jo aika monta kertaa. Mitä sä nyt raivoot? Mä en jaksa tota sun jankkaamista. Yritin olla ystävällinen. Sori, ei taas sun vikas. Se kuulustelu oli varmaan aika rankka kokemus. Pikku kidutus tekee terää silloin täällä. Mä luulen, että olisi parempi, jos sä häipyisit saman tien. Mulla on jufe vielä juomatta. Sä voit juoda ne kahvis ihan jossain muualla. Mä oon sanonut tästä. Mielellään, mutta tää nyt on ainoa lämmin paikka näillä nurkilla. Sulla ei ole mitään oikeutta heittää mua ulos. Saku voi olla, että kandeis. Et sä pysty mua uhkailemaan. Mä teen tän pelkästään Mia ja Kallen takia. Saku, mikä hätänä? Ismo on ennenkin kohdellut mua kuin jotain kriminaalia. Mitä tapahtui? Se heitti mut tulos kaupasta. Mä en saanut juoda edes kahvia loppuun. Ismo heitti sut tulos kaupasta. Kadulle, niinkö? Ymmärsit, mitä mä sanoin. Ismo heitti mut tulos kaupasta. Jos Ismo on huolissaan Kallesta. Kallesta? No se joutuu tämän takia myös poliisikuulusteluihin. Mä näen, mihin sä pyrit. Mä en pyri yhtään mihinkään. Mä haluan vaan tietää, mitä täällä tapahtuu. Kaikki on mun syytä, eiks niin? Mä en sano niin. Mut tarkoitit. Jos tuo kaikki on totta, mitä sä sanoit, niin mä oon kyllä aika pettynyt Ismoon. Jos toi kaikki on totta, epäilette sitten jokaista sanaa, minkä mä päästän suustani. Ehkä parempi, että mä en sano enää mitään. Isä. Saku ei oo mikään rikollinen, joten sä et myöskään saa kohdella sitä sellaisena. Tää on mun kauppa ja mä päätän, kuka täällä saa palvelua ja kuka ei. Joo, mutta hei isä, Saku on kuitenkin mun paras kaveri. Sun kannattaisi vaihtaa kavereita. Mä en halua, että sä joudut sun kavereiden takia poliisin kanssa tekemisiin. Jotain rajaa, faija. Toi ei todellakaan reiluu. Saku on pelkästään olosuhteiden uhri, ei se ole tehnyt mitään väärää. Oliskohan se nyt ihan noinkaan? Musta vähän tuntuu, että Saku on aina vaikeuksissa enemmän tai vähemmän. Ja siihen on oltava jokin syy. Mä en halua, että sä rupeat seuraamaan Sakun jalanjälkiä. Hei. Terve. Mä tulin puhumaan siitä, mitä täällä äsken tapahtui. Kaikki mokomi. No me ollaan oltu jo kauan hyviä ystäviä. Tää on kaikille hirveän vaikeeta, mutta mä pyydän, että sä osoittaisit vähän enemmän ymmärtämystä Sakua kohtaan. Mä oon todella pahoillani tästä kaikesta. Mä toivon, että sä ymmärtäisit myös mun tilanteeni. Mun täytyy suojella Kallea. Sakulta? Niin. Juuri nyt. Kalle on vaikutteille alttiissa iässä. Ja musta nyt olisi viisas... Sä pidät Sakua rikollisena. Valitettavasti kaikki merkit viittaa siihen. Oot sä tullut ajatelleeksi, että nämä pojat on melkein aikuisia? Ethän se voi suojella Kallea pahalta maailmalta. Mä ainakin yritän, se on mun velvollisuus. Eikä Saku ole paha. Kato, just nyt se on ollut rankan pyörityksen kohteena. Ja nyt sille olisi hyvää käyttöä hyville kavereille. Valitan. Onko tuo ainoa, mitä sä voit sanoa tästä asiasta? Mä toivon, että kaikki kääntyy vielä parhain päin. Kyllä mä oon aika pettynyt. Mä toivon, että tää sotku ei vaikuta mun ja sun väliseen ystävyyteen. Suoraan sanottuna, mun on vaikea ymmärtää, miten se voisi olla vaikuttamatta. Jos Saku ei ole tervetullut sun kauppaas tai kotiis, niin sitten en varmaan ole minäkään. Taju, miten teidän iskä voi tehdä semmoista. Mä oon niin vihainen ja mua hävettää. Sakulla on muutakin ihan tarpeeksi vaikeuksia. Sitten se typerä ämmäkin ottaa, että poliisit nostaa syytteen ja heittää Sakun poseen. Puhutko sun äiti puolesta? Arvaa. Iskäkään ei ole kattonut Sakua silmiin eilisen jälkeen. No, on sä kyllä itekin osannut sotkea asioita aika lahjakkaasti. No miten niin? En mä tiedä, kun se on nykyään niin kireänä, että kun sille sanoo moi, niin ei voi tietää, mitä sieltä tulee takaisin. No kyllä sunkin hermot olisi aika kireellä, jos sua pommitettaisiin samalla tavalla. Se on ollut semmonen aina.
Mun mielestä Sakulla on ihan taas oikeus puolustaa itsensä, olla ihan millainen haluaa. Mä oon ihan samaa mieltä. Missä sä oot ollut? Tuolla vaan. Tuolla vaan. Kato Saku, nyt olisi hyvä, että pysyttelisit kotinurkilla. Onks mulla joku poistumiskielto? Kato, just nyt meille olisi tärkeää, että me tiedettäisiin, missä sä liikut. Kato, kun on ollut näitä häslinkejä, niin olisi parempi. Mä en taju. Me ollaan päätetty ottaa sulle lakimies. Ai. Ja ennen kuin me mennään sen juttusille, niin käydään vielä kerran läpi kaikki, mitä tapahtui sun ja Puustisen Sä välillä. tiedät jo kaiken. Mulla ei ole mitään lisättävää. Okei. Mä kysyin, sä oot vastannut, älä hikene. Mä uskon sua. Sä oot kysynyt 100 kertaa. Sori. Mistä lähtien sä oot kuljettanut linkkuveesta mukana? Taasko tää hiostaminen alkaa? Hei, mä haluan, että me puhutaan nyt rehellisesti. Mä en voi tulla edes omaan kotiin, kun heti alkaa 3. asteen tenttaus. Saku, kuuntele. Mä haluan tukea sua. Mut mun täytyy saada kysyä. Mun täytyy. Mä oon huolestunut. Eihän mä voi auttaa sua, jolle mä tiedän. Sä tiedät jo kaiken. No hyvä. Epäilet sä mua taas? Saku kiltti. Se nainen on syöttänyt sulle taas jotain kivaa, niinkö? Hei, kuuntele nyt, älä mene mihinkään. Sattuuko sun käteen? Ei tässä mitään. Faija on niin sika. Sä et todellakaan ansaitse sellaista kohtelua. Jos sä yhtään auttaa, niin mä haluan pyytää Faijan puolesta anteeksi.